Tervetuloa hyvät kuulijat ja katsojat jälleen mukaan Aalto-yliopiston järjestämään kybersota Ukrainassa keskusteluun ja nyt toisen kerran. Ja tervetuloa mukaan jälleen Mikko Hyppönen, WithSecurein tutkimusjohtaja. Kiitoksia. Kuten hyvin tiedämme, niin Ukrainassa on käyty sotaa vuodesta 2014 alkaen. Laajamittaista Venäjän brutaalia hyökkäyssotaa on nyt käyty noin 1,5 kuukautta. Ja sotaa käydään tämän päivän maailmassa 5 ulottuvuudessa, niin myös Ukrainassa. Maalla, merellä, ilmassa, avaruudessa ja tässä kybermaailmassa, johon myös hyvin vahvasti informaatiovaikuttamisen asiat liittyvät. Mutta yksi sellainen hyvä huomio tähän alkuun nostaisin esille sen, että kun yhtäällä tapahtuu ja vahvasti kiinnitämme huomion johonkin yhteen paikkaan, ja tässä tapauksessa Ukrainaan, jossa meillä Suomessakin vahva huomio on, niin on hyvä pitää mieli avarana ja katsoa, että mitä tapahtuu myös muualla. Esimerkiksi fyysisen maailman puolella tällä hetkellä Taiwanin kysymyksen osalta tai vaikka Afrikan Malissa ja monessa muussakin paikassa. Ja jos tässä viime vuosina on paljon puhuttu Kiinan verkkovakoilusta, taloudellisesta vakoilusta ja siihen liittyvistä asioista, joista meitäkin esimerkiksi suojelupoliisi on varoittanut, niin ei liene sattumaan se, että samanaikaisesti kun Ukrainassa käydään kybersotaa, niin ainakin Checkpoint Researchin mukaan Kiinan kyberaktiviteetti NATO-maita vastaan on lisääntynyt 116% ja globaalisti 72%. Toki lähdekriittisyys jälleen huomioiden. Eli tarkoittaa myös meillä Suomessa sitä, että myös kannattaa katse pitää avarana yritysvakoilun ja meidän yhteiskuntaan kohdistuvan vakoilun osalta muualtakin kuin Venäjältä. Mikko, mitä muuta on tapahtunut ja tapahtuu tällä hetkellä täällä kybermaailmassa kuin Ukrainan kybersota? Tämä Kiinan seuraaminen on mielenkiintoinen ilmiö ja siinä pitää silmät auki. On ihan avainasemassa, että miten Kiina nyt pitkällä tähtäimellä suhtautuu tähän Ukrainan kriisiin ja miten se pelaa korttinsa. Se on vaikeassa raossa siinä mielessä, että heille Venäjä on hyvin tärkeä kumppani, mutta samaan aikaan kaikkein tärkein kauppakumppani Kiinalle on Yhdysvallat. Ja tämmöinen tasapaino tässä on edessä. Ja tässä oli aikamoinen uutisankkakin viime viikolla otsikoissa. The Times Englannissa uutisoi, että heidän tietojen mukaan Kiina oli tehnyt merkittäviä hyökkäyksiä Ukrainan verkkoihin juuri tämän sodan alkaessa. Tai jopa ennen sitä. Niin, juuri niin kuin muutamina päivinä sitä ennen. Ja kyllä, näin tosiaan oli tapahtunut, mutta se esitettiin aivan väärässä valossa. Kiinalaisista IP-osoitteista tehtyjä skannauksia ja hyökkäyksiä kuvailtiin Kiinan valtion hyökkäyksenä Ukrainan kriittistä infraa vastaan. Mitä ne eivät olleet? Kyse oli ihan normaalista taustahälystä. Tämmöistä näkyy aina. Eli mitään konkreettia siitä, että Kiina olisi käyttänyt kybervoimaa Ukrainaa vastaan nimenomaan tähän kriisiin liittyen, ei ole olemassa. Mielenkiintoista havaita myös se, ja toki nyt jälleen se sodan sumu muistain, että kun me paljon puhutaan tästä informaatiosodasta lännen ja Venäjän välillä, mikä nyt onneksi on näyttänyt, että Venäjän viesti ei länteen pure, niin itse asiassa tutkimukset alkaa näyttämään sitä, että Venäjän keskeinen informaatiovaikuttaminen itse asiassa suuntautuukin tällä hetkellä yhä enemmän heistä katsoen oman kansan lisäksi, niin etelään ja itään, eli nimenomaan Kiinaan ja Intiaan, josta ovat hakemassa kumppanuuksia tähän, mitä sanoit. Miten vahvasti, Mikko, sinun mielestäni niin tämä ikään kuin kybertekninen, eli nämä tietojärjestelmät, tietomurrot, muut asiat, ja sitten tämä kyberpsykologinen, informaatiovaikuttaminen, mielikuviin vaikuttaminen, miten vahvasti ne kulkee käsi kädessä? Ne on ihan rinta rinnan, ja on oikeastaan siinä mielessä hämmästyttävää katsoa, miten Venäjä on pelannut korttinsa. Jos me katsotaan viimeisen 10 vuoden ajalta, miten menestyksekkäästi Venäjän informaatio-operaatiot löivät läpi läntisten sosiaalisten medioiden kautta, miten he kykenivät vaikuttamaan ihmisten mielipiteisiin, vaalien lopputuloksiin, miten saivat lännen riitelemään keskenään.
Venäjällä oli ikään kuin kaikki valttikortit käsissään ja he todella kykenivät vaikuttamaan niin kuin ihmisten mielipiteisiin kautta lännen. Länsi oli hyvin hajalla ja riitaisa, kunnes 24. päivä alkoi hyökkäyssota Ukraina ja yhtäkkiä kaikki muuttui. Ikään kuin Venäjä, jolla oli kaikki valttikortit käsissään, heitti ne roskiin. Ja lopputulos on se, että länsi on nyt yhtenäisempi kuin koskaan. Keskinäinen riitely on pitkälti unohtunut ja kaikki ovat kääntyneet tukemaan Ukrainaa ja sanktioimaan Venäjää. Vaikea ymmärtää, mikä se logiikka tässä oikein oli, paitsi että ei ymmärretty, mitä oikeasti oltiin tekemässä ja toimittiin väärän tiedon perusteella. Siis Venäjän valtionjohto toimi väärän tiedon perusteella ja teki virheliikkeen. No, historiakirjoitus sen aikanaan sitten selvittää, mutta uskoisin kyllä, että olet ihan oikealla jäljellä vielä, kun miettii, että Suomi ja Ruotsi ovat kohta NATO-jäseninä, niin se tuskin liittyy tähän Venäjän alkuperäiseen suunnitelmaan. Mutta jos me nyt mennään, Mikko, tänne kybermaailmaan ja mennään Ukrainaan, niin yksi semmoinen keskeinen asia, mistä ollaan sinunkin kanssa useaan kertaan puhuttu, on se, että Ukrainan kyberpuolustus näyttää pitäneen. Eli näyttää siltä, että nämä Venäjän pyrkimykset esimerkiksi iskeä kriittiseen infrastruktuuriin, on se sitten finanssimaailmaan, tietoliikenneyhteyksiä tai esimerkiksi terveydenhuoltojärjestelmään, niin pääsääntöisesti Ukrainan kyberpuolustus on pitänyt. Ja niin kuin ollaan aikaisemminkin puhuttu, niin keskeinen asia siinä on ollut se, että heillä on oikeasti varauduttu, koska tätä sotaa on myöskin kybermaailmassa käyty vuosia ennen tätä Venäjän laajamittaista hyökkäystä. Ja sitten toisaalta, ja mun mielestä hyvin tärkeä oppi meille Suomeen, että ei pelkästään kansallisin voimin, vaan hyvin vahvasti kansainvälisten kumppaneiden, niin kuin avoimesti Yhdysvallat ja esimerkiksi Iso-Britannia valtioina, mutta sitten esimerkiksi Microsoft ja Google kertovat, että ovat siellä tukemassa. Onko tämä, Mikko, yllättänyt sinut, että Ukrainan kyberpuolustus on pitänyt, kun kuitenkin sinäkin olet puhunut aikaisemmin siitä, että Venäjä on varsin kyberkyvykäs maa? Se kertoo siitä, että kun on tarpeeksi käytännön kokemusta ja rutiinia, niin sen jälkeen asiat lähtevät sujumaan. Tähän pätee kaikkeen. Ja sen takia se ero on niin selvä, kun vaikkapa muut Euroopan maat harjoittelevat Venäjän verkkohyökkäyksiä vastaan, niin me harjoitellaan kuviteltuja hyökkäyksiä vastaan ja tehdään jotain sotapelejä tai teoreettisia hyökkäyksiä. Sen sijaan Ukrainassa on tehty ihan käytännössä tätä jo 8 vuotta, että se näkyy siinä. Toki heillä on isoja ongelmia. Ukraina on suhteellisen köyhä maa, todella iso maa, paljon ihmisiä, mutta kansantulo on varsin pieni ja siellä on paljon vanhentuneita järjestelmiä, joiden suojaaminen on vaikeaa. Ja tottahan on se, että eivät he kaikkea ole kyenneet estämään, vaikka ovatkin niin kuin hämmentävän hyvin kyenneet puolustautumaan Venäjää vastaan. Kun me viimeksi istuimme täällä Aallon striimissä, niin silloin oli vielä vähän epäselvää, että mitä kaikkea venäläiset olivat käytännössä onnistuneet aikaansaamaan siellä, mutta nyt on muutamia asioita tullut esille esimerkiksi liittyen tähän ihan ensimmäiseen hyökkäykseen, 23. helmikuuta alkaneeseen Hermetic Viper-hyökkäykseen, joka me silloin viime striimissäkin mainittiin. Silloin esimerkiksi ei vielä tiedetty sitä, että Kiovan kansainvälisen lentokentän käytännössä kaikkien lentoyhtiöiden IT-järjestelmät olivat nurin, jolloin 24. päivä, kun sota oikeasti käynnistyi reaalimaailmassa, niin ihmiset eivät päässeet lentämään pois sieltä. Samoin rajavartiolaitoksen tietokoneet olivat nurin. Suomessakin uutisoitiin, että minkä takia kertyy hirveät jonot Ukrainan rajalle, kun ovat menossa Puolaan, niin miksei eivät he pääse rajan yli. Ja vastaus on se, että siellä tehtiin rajanylityspapereita kynällä ja paperilla, kun tietokoneet oli venäläisten verkkohyökkäyksen tuhoama. Eli tämmöisiä varsin konkreettisia reaalimaailmassa näkyviä ongelmia, joita nämä Venäjän verkkohyökkäykset aikaansa ihan silloin alussa. Eli tuosta voisi ajatella sitä, että kyllä se puolustus on pitänyt, mutta sitten on ollut myös sitä sietokykyä, eli resilienssiä. Eli kun on jotain käynyt, kun sitten joku tietojärjestelmä ei toimi tai tietoyhteydet, tietoliikenneyhteydet pätkii, niin ei niin sanotusti ole Ukrainassa lamaannuttu, vaan on aika nopeasti kyetty myöskin palauttamaan. Vähän niin kuin tämä Ukrutelekomin tapaus viime viikolla, jossa tilapäisesti niin Ukrainan antamien tietojen mukaan ja NetBlocksin antaman tietojen mukaan, niin internet-yhteyksien taso Ukrainassa laski sieltä noin 80 sinne noin 13%, mutta puolessa vuorokaudessa suurin piirtein se palautettiin sinne 80%, eli siellä on myöskin resilienssiä. Joo, ja se on ihan hämmästyttävää, kun näkee valokuvia sieltä näiden ukrainalaisten teleoperaattoreiden toimista, että ne on siellä taistelukentällä palaneiden tankkien keskellä korjaamassa valokaapeleita, jotka pommit on katkonut. Aivan. Eli he todella näkevät henkensä kaupalla vaivaa
pitääkseen maansa internetissä. Et se osoittaa, että miten tärkeää tämä konnektiviteetti nykyyhteiskunnassa on. Et siellä todella niin kun äärimmäisillä panoksilla huolehditaan, että se konnektiviteetti säilyy. Ja Ukrainahan ei ole verkossa ihan niin hyvin kuin se oli ennen sotaa. Mm. Et tosiaan 20-30% kapasiteetista on tipahtanut. Mutta on se hämmästyttävän hyvin, kun mäkin olen pitänyt Zoom-kokouksia Ukrainaan, niin ihan täydellinen kuvanlaatu, ei mitään hidasteita, paremmat yhteydet Lviviin kuin Tampereelle, mikä on aika hämmästyttävää, kun siellä on kuitenkin sotatila käynnissä. Ja ihmiset lähettää somevideota sieltä jatkuvasti ja pystyy seurata reaaliaikaisesti, mitä siellä tapahtuu. No yksi asia, mistä me puhuttiin sun kanssa vähän viimeksi, mutta mun mielestä siihen on myöskin syytä palata, on toki se, että kun ajatellaan aina sotilaallisen voiman käyttöä, tässä tapauksessa kybervoimaa, niin on se kyky, eli kyky tehdä jotain, ja sitten on se tahto käyttää. Ja nythän me ollaan tässä puhuttu enemmänkin sitä, että onko sillä Venäjällä välttämättä sitä kykyä ollut, vai voiko se toinen ajatus tässä olla se, että sitä kykyä on, mutta sotilastermeen sitä pidetään edelleen hieman niin kuin reservissä. Eli ei ole vielä haluttu käyttää, vaan halutaan käyttää myöhemmin. Mutta täytyy sanoa, että jos mä olin tämän ensimmäisen ajatuksen osalta aikaisemmin, ajattelin itse vielä pari viikkoa sitten, että luultavasti sitä voimakkaampaa kykyä on, mutta sitä ei ole haluttu käyttää. Ja nyt kun katsoo fyysisen maailman puolella tätä brutaalia sotaa, mitä siellä käydään, sotarikoksia, niin tuntuisi vähän oudolta, että nyt näitä kyberkykyjä edelleen himmaltaisi. Oletko samaa mieltä? Mä oon ihan samaa mieltä. Kyllä niitä nyt varmaan olisi tässä vaiheessa jo käytetty. Ja myöskin täytyy samaan hengenvetoon korostaa sitä, että vaikka tässäkin nyt puhutaan kybersodasta ja näillä kyberhyökkäyksillä on ollut ihan oikeita vaikutuksia Ukrainassa, niin kyllä ne kalpenee tämän reaalimaailman sodan rinnalla. Että kyllä se oikea aktiviteetti, ne oikeat tuhot ja ne oikeat tragediat tapahtuu reaalimaailmassa eikä verkossa. Juuri näin. Kaikki menee siihen samaan kokonaisuuteen. Entä sitten Mikko toistepäin? Julkisten lähteidenkin perusteella voi päätellä, että kyllä kyberpuolustajat Venäjällä on myöskin olleet aika kiireisiä, muun muassa tähän meidän viimeksi mainittuun IT-armeijaan, jonka Ukraina on joukkoistanut globaalisti. Onko siellä suomalaisia? Kyllä, tiedän, että siellä mukana on suomalaisia, eli suomalaiset siviilit ovat olleet mukana taistelemassa tai hyökkäämässä venäläisiä kohteita vastaan. Eli ihmisiä, jotka haluavat jollakin tavalla olla tukemassa Ukrainaa ja käyttää omia taitojaan Ukrainan puolesta, ovat päättäneet sitten rikkoa oman maansa eli Suomen lakeja ja tehneet laittomia hyökkäyksiä tämmöisen kriisin aikana, mikä on varsin ymmärrettävä. Ja nyt tässä on tärkeää muistaa tosiaan se, että niin kun ukrainalaiset itse hyökkäävät verkkohyökkäyksellä Venäjää vastaan, niin tässä tilanteessahan se on täysin laillista, koska siellä on sota. Ihan samalla tavalla kuin rauhan aikana on laitonta ampua toista ihmistä aseella, mutta sodan aikana se ei ole laitonta, koska on sota. Samalla tavalla verkkohyökkäykset muuttuvat yhtäkkiä lailliseksi, mutta se on vain siellä Ukrainassa. Kun suomalainen verkkohyökkää ja Suomesta käsin hyökkää Venäjän infrastruktuuria vastaan, niin hän rikkoo Suomen lakeja ja ottaa siitä rikosoikeudellisen vastuun ja myöskin henkilökohtaisen riskin, jos vain vaikka jää kiinni näistä hyökkäyksistä, niin se tietysti on aika ikävä asetelma, jos Venäjä tietää, että sinä olet hyökännyt heidän järjestelmiään vastaan. Mutta ymmärrän samaan aikaan oikein hyvin, että miksi ihmiset tämmöistä tekevät. Tähän ei voi kannustaa, mutta kyllä sitä voi ymmärtää, vaikka se onkin laitonta. Eli tämä on semmoista sotaa, mitä jokainen periaatteessa voi käydä omalta kotisohvalta. Ja sitten toisaalta tuo mun mielestä erittäin hyvä nosto. Hieman niin kuin viime viikolla, jos oikein muistan, meidän keskusrikospoliisi myöskin varoitti siitä, kun on ihmisiä kehotettu verkossa vaikka lähettämään suuret määrät roskapostia Tehtaankadun Venäjän lähetystöön. Jos niin tekee, niin rikkoo lakia. Joo, näin se on. Et siinä mielessä tämmöinen toiminta on ihan selvää. Ja se on kyllä mielenkiintoista nähdä, että minkälaisia hyökkäyksiä näin niin kuin teknisesti ukrainalaiset itse ovat kehittäneet. 3-4 päivää sitten sieltä ilmoitettiin tämmöinen uusi operaatio, jossa ukrainalaiset IT-osaajat keräävät valokuvia taistelukentältä löytyneistä venäläisistä sotilaista, siis kuolleista sotilaista, ja sitten tekoäly koneoppimismekanismeilla, naamatunnistusmenetelmillä tunnistavat nämä kaatuneet venäläiset sotilaat ja etsivät heidän sosiaalisen median tilinsä, esimerkiksi V-kontaktien-palvelusta ja muista venäläistä sosiaalisen median tileistä, ja sen jälkeen kertovat kaatumisesta tämän henkilön omaisille, kuten heidän vanhemmilleen. Tarkoituksena on siis muokata mielipidettä Venäjän sisällä, koska yleensä tämä tieto tulee silloin ensimmäisenä ukrainalaisilta, jotka kertoo, että mikä on tosiasia, että mitä
poikasi täällä rintamalla on tehnyt ja että hän on kuollut. Ja vanhemmat kuulee tästä ensimmäisen kerran ukrainalaisilta, eikä esimerkiksi omilta viranomaisiltaan. Ja tarkoituksena on tosiaan saada mielipide kääntymään sotaa vastaan Venäjän sisäpuolella. Ja tämä on aika hurja menetelmä, mutta varmaan, ja aika innovatiivinen menetelmä, mutta varmaan myöskin aika tehokas menetelmä. Varsin hyvä esimerkki siitä, kun puhuttiin aluksi tästä kyberteknisestä ja kyberpsykologisesta, niin tuossahan juuri yhdistyy nämä elementit erittäin selkeästi. Ja jotenkin tuntuu, että kyllähän tällä hetkellä yksi sellainen Ukrainan kybersodan asetelma on se, että Venäjä käy yhä enemmän sitä psykologista informaatiotilan kamppailua oman väestönsä keskuudessa ja pyrkii ikään kuin torppaamaan ne pyrkimykset, mitkä tulee Venäjän ulkopuolelta siihen psykologiseen vaikuttamiseen, jotta saataisiin oikeutus tälle sodalle. Ja Venäjällähän ei edelleenkään juurikaan puhuta tästä sodasta, vaan puhutaan kriisistä, operaatiosta, veljeskansan vapauttamisesta, mutta aika tiukkaa tuntuu olevan tällä rintamalla. Mutta hei, vielä noista, Mikko, hyökkäyksistä Venäjälle, niin olet nostanut esille tämän Tomi Järvisen. Mikä tämä kaveri on? Joo, tässä on kyseessä Twitterissä toimiva suomalainen tai suomalaisena esiintyvä henkilö, joka kymmenkunta päivää sitten ilmoitti, että hän ryhmineen ovat kehittäneet tämmöisen lunnastrojalaisohjelman, jolla he ovat nyt sitten hyökänneet venäläisiin kohteisiin ja epäilivät pääsensä sisään venäläisiin sotilasjärjestelmiin ja aiheuttaneensa siellä tuhoa. Ja tämä kaikki vaikuttaa ihan vaan tarinalta. Mikään tästä ei vaikuta siltä, että olisi totta ollenkaan. Ja sen jälkeen se kysymys sitten onkin se, että minkä takia kukaan kertoisi tämmöistä tarinaa. Ja kun tätä me tuolla Labrassa keskusteltiin, että mistähän tässä oikeastaan on kysymys, niin sitten yksi kaveri sanoi, että no nämä vaikuttaa vähän tämmöisiltä Mainilan twiiteiltä. Jos muistetaan, että toinen maailmansota alkoi sillä, että venäläiset tulivat Suomen puolelle rajaan ja ampuivat Venäjälle Suomesta käsin aikaansaaneen oikeutuksen sitten käyttää sotilaallista voimaa, niin samalla tavalla joku tämmöinen tekniikka voisi oikeuttaa Venäjää käyttämään kybervoimaa tai muuta voimaa Suomea kohtaan. Eli voidaan osoittaa, että suomalaiset hyökkäävät heidän sotilaallisiin järjestelmiinsä sodan aikana, heidän on pakko puolustaa itseään. Ja tämmöiset ilmiöt on se kysymys sitten siitä, että se on joku ihan suomalainen siviili, joka hölmöyksissään aikaan saa tämmöisen tilanteen, tai sitten venäläisestä operaatiosta, jossa yritetään avata ovia tämmöistä omaa vaikuttamista varten, niin oli kysymys kummasta tahansa, niin kysymys on aika huolestuttavasta asiasta. Eli jos vähän summaisi nyt sitä, että mitä siellä Ukrainan kyberrintamilla on nyt tapahtunut tai Ukrainan sotaan liittyen, niin voisi sanoa, että tietyssä määrin tämä sumu on lisääntynyt kohtana yksi. Ja viitaten juuri siihen, että siellä on nyt niin paljon eri toimijoita, joita ei niin kuin kyetä tietämään. Ja vähän samalla tavalla niin tämmöiset kyberluodit nyt viuhuvat globaalisti vähän joka suunnasta. Toinen asia on se, että Venäjä on ilmeisen kiireinen itse omassa kyberpuolustuksessaan, ennen kaikkea oman informaatiotilansa puolustuksessa. Kolmanneksi tämä, mistä me puhuttiin, että Ukrainan kyberpuolustus on varsin hyvin pitänyt kansainvälisten kumppanien avulla, ja siellä on osoitettu myös resilienssiä. Sitten puhuttiin tästä infosodasta ja myöskin Venäjän muista rintamista kuin länsimaista, mutta mä listasin itselleni tähän, että edelleen jossain määrin koen, että Ukrainan kybersodassa on tällainen odottava tunnelma. Mitä sä odotat? Mitä sieltä olisi mahdollisesti tulossa? Vai onko se enemmänkin näiden jo olemassa olevien trendien tietynlaisia uusia käänteitä, mutta ikään kuin uusia rintamia ei enää kybersodassa avata? Näitä uusia hyökkäyksiä, Venäjän valtiollisia uusia hyökkäyksiä Ukrainaa vastaan, me on nyt näiden viikkojen aikana nähty yhteensä 5. Eli 5 eri haittaohjelmaperhettä, jotka me kytketään Venäjän valtiojohtoon. Ensimmäisenä tämä Hermetic Viper, jonka hyökkäykset alkoi silloin noin 12 tuntia ennen kuin reaalimaailman sota alkoi. Niin vastaavia hyökkäyksiä on ollut sen jälkeen monta, mutta vaikutukset on ollut melko pieniä. Se, mitä minä odotan, tai pidän ainakin mahdollisena, on, että me nähtäisiin enemmän nyt sitten hyökkäyksiä Ukrainasta Venäjälle käsin. Ihan samalla tavalla, kun me ollaan nähty, että Ukraina on hyökännyt rajojen toiselle puolelle ja tuhonnut Venäjän polttoainevarastoja Venäjän puolella rajaa, mistä Venäjä oli kovin, kovin vihainen, vaikka mitään järkevää syytä sille ei ole, koska he sotivat sotaa. Niin ihan samalla tavalla verkkohyökkäykset Ukrainasta käsin, jotka pyrkivät haittaamaan Venäjän infrastruktuuria ja Venäjän toimintaa, siis valtiolliset hyökkäykset, ei vapaaehtoisten tekemät, niin tätä saatetaan nähdä enemmän vielä jatkossa. Ja nämä niin kuin vapaaehtoisten tekemät hyökkäykset on kuitenkin niin kuin
ne on kuitenkin pitkälti harrastelijoita tai ensimmäistä kertaa näitä asioita tekemässä olevia ihmisiä. Ja mielenkiintoinen huomio oli, kun mä keskustelin yhden ukrainalaisen IT-yrittäjän kanssa siitä, että miten, mikä se tilanne heillä on ja kuinka paljon hänen työntekijöistään on mukana sotimassa tuolla verkossa. Hänellä oli noin 200 työntekijää ja hän sanoi, että niistä aika iso osa niin on päivät töissä, mutta sitten illat sotii verkossa. Ja korosti sitä, että tämähän on laillista. Että he on sorassa, he eivät tee mitään väärää, kun hänen työntekijänsä hyökkäävät venäläisiin kohteisiin. Ja että hän tietää työntekijöistä ainakin 20 noin niin nimeltä, jotka on mukana tässä toiminnassa. Ja sitten mainitsin melkein sivulauseessa, että ne on muuten näistä 20, niin 19 on naisia. Ja mä olin tästä hyvin yllättynyt. Mä olin, mä en odottanut tuon naisia. Ja hän oli vähän niin kuin takaisinpäin yllättynyt, että no tietysti, että kun miehet on rintamalla. Tämä on se miehet rintamalla aseiden kanssa ja sitten naiset on täällä lähellä töissä, niin totta kai kun valtaosa työntekijöistä on, jäljellä jäljellä työntekijöistä on naisia, niin totta kai valtaosa näistä IT Army of Ukraine, hänen työntekijöistään on naisia. Aika mielenkiintoinen tilanne, jota mä en ollut tajunnut ennen kuin tämä kriisi kärjistyi. Mulle tulee vertaus näistä yhdysvaltalaisista elokuvista, jotka niin kun konteissa näitä droneja päivät ohjaavat ja sitten ajavat kotiin ja grillaavat siellä perheen kanssa. Niin tässä on itse asiassa asetelma toisinpäin. Ovat päivätöissä ja sitten menevät sieltä omalta kotisohvalta käymään kybersotaa, sitten iltaisin ja taas palaamaan. Eli sun yksi ennuste tai ajatus tulevaisuuteen on se, että rintama itse asiassa kybersodassa saattaa kääntyä yhä enemmän kyllä Venäjältäkin kohti Ukrainaan, mutta ennen kaikkea Ukrainasta ja muualta maailmasta kohti Venäjää. Kyllä. Ja mä itse asiassa ehkä jatkaisin tuohon niin, että rintamalinja saattaa tässä mielessä laajeta entisestään. Ja kyllä mun mielestä aika poikkeuksellista oli, kun tuossa nyt hiljattain Joe Biden piti tämän puheensa yhdysvaltalaisille yrityksille. Ja sitten tuli vielä Valkoisen talon tiedote siitä, että nyt on syytä nostaa valmiutta Venäjältä Yhdysvaltoihin kohdistuviin kyberhyökkäyksien varalta, koska niitä on hänen sanojensa mukaan tiedustelutietoihin pohjautuen jatkossa odotettavissa. Koska Venäjää tietysti harmittaa länsimaiden yhtenäisyys, sanktiot eivät pysty fyysisellä voimalla uhkaamaan Yhdysvaltoja, toivottavasti nyt ei sentään ydinaseella koskaan, mutta digitaalinen kybermaailma antaa siihen mahdollisuuden. Ja nyt kun ajatellaan sitten Suomenkin asemaa, meidän tulevaa selontekoa eduskunnassa, meidän NATO-suunnitelmia, viimekin päivien poliittisten johtajien avauksia, niin kyllä mä näkisin samalla tavalla, että myöskin riski tällaisiin kyberhyökkäyksiin suomalaisia yhteiskuntaa ja meidän yrityksiä kriittisessä infrastruktuurissa on noussut, mikä edellyttää meiltä toimintavalmiuden ylläpitoa. Eli tarkoittaako tämä nyt, Mikko, kokonaisuudessaan, kun laittaa sinun ja minun ajatukset yhteen, että yksi mahdollinen skenaario tässä on se, että ikään kuin se Ukrainassa tietyllä tavalla ollut kybersota, meidän ykkösjaksossa puhuttu kybersota Ukrainassa, niin saattaakin itse asiassa laajeta nyt yhä enemmän globaaliksi kybersodaksi. Tämä on se, mitä Yhdysvaltain tiedustelu näkee, ja se pitää ottaa todella vakavissaan. Samaa mieltä. Kun katsot, miten hämmentävän hyvin Yhdysvaltain tiedustelu näki tämän kriisin ennen sodan alkua, niin hehän näkivät kaiken ja kertoivat kaiken, aivan poikkeuksellisen avoimesti kertoivat, että mitä he tietävät ja mitä näkevät. Me emme vaan uskoneet. Et Yhdysvaltain tiedustelu kertoo, että sota on syttymässä ja joukkoja keskitetään ja tarkoitus on mennä pitkälle Ukrainan rajojen sisäpuolelle. Joe Biden moneen kertaan kertoi tämän Valkoisen talon lehdistötilaisuuksissa. Ja erityisesti mulle jäi mieleen se, kun yhden lehdistötilaisuuden jälkeen, jossa Biden hyvin konkreettisesti oli kertonut, että sota on kohta syttymässä ja toimittajat ei uskonut. Ja yksi toimittajista vielä huusi perään, että sir, how do you know? Ja Biden vaan vastasi, että the United States of America has significant intelligence capability, thank you very much. Mikä todellakin pitää paikkansa. Ja jos ja kun nyt sama tiedustelukyvykkyys kertoo, että Venäjältä on odotettavissa kyberhyökkäyksiä länttä vastaan, niin se varmasti pohjautuu todelliseen faktaan. Ja näin tulee tapahtumaan. Ja kyllähän näitä nyt on jo nähty. Kyllä. Mutta tähän mennessä se on kyllä lähinnä ollut sitten näitä niin kuin venäläisiä patriottihakkereja tai venäläisiä rikollisryhmiä, jotka käyttävät kykyjään ja taitojaan puolustaakseen isänmaataan, mutta kuitenkin niin kuin siviileinä. Eikä liene sattumaa tässä yhteydessä sekä, että meidän oma suojelupoliisi Suomessa nyt varoitti viime viikolla tästä aivan samasta asiasta. Eli sinun ja minun vahva viesti tässä nyt suomalaisille yrityksille on se,
Ollaanko Mikko samaa mieltä, että tämä on se hetki, milloin kannattaa katsoa, että ne omat järjestelmät on suojattuna, on huolehdittu kyberturvallisuudesta, mutta myös sitten siitä resilienssistä. Eli jos tapahtuu jotain ikävää, niin on se jatkuvuussuunnitelma, eli suunnitelma B ja suunnitelma C. Tämä on se aika yrityksen ylimmälle johdolle kysyä näitä kysymyksiä IT-osastolta ja CIOilta ja SISOilta, että miten nämä asiat on meillä, miten me tehdään, mikä meidän toimintasuunnitelmat on, jos tulee poikkeustilanne, pystymmekö toimimaan, jos nämä ja nämä järjestelmät ovat alhaalla, mitkä on ne meidän tärkeimmät järjestelmät, miten ne on suojeltu, miten ne on varmuuskopioitu, miten ne on kahdennettu. Se on yrityksen ylimmän johdon asia, koska tilanne nyt on se, mikä on, ja se pitää ottaa vakavasti. Tässä voidaan myöskin kuulottaa ihan yhteiskunnallista vastuuta näiden yritysten osalta, kun ajatellaan vaikka meidän kriittistä infrastruktuuria. Me pyydettiin myöskin kysymyksiä etukäteen, ja tässä yhteydessä niin Linda H., mä nostan tämän kysymyksen esille, kysyy, ja mä kysyn Mikko tämä nyt sinulta, että onko kyberhyökkäykset Suomessa sinun tiedon mukaan lisääntyneet nyt viime aikoina Ukrainan sodan seurauksena? Kyllä, mutta nämä merkittävimmät hyökkäykset, mitä me on nähty Suomessa suomalaisiin kohteisiin, ovat olleet yrityskenttää, eivät julkishallintoa, ja ne ovat olleet kansainvälisiä yrityksiä, joilla vaan on toimintaa myös Suomessa. Eli nimenomaan suomalaisiin yrityksiin kohdistuneita hyökkäyksiä nyt ei mitään kovin merkittävää tai ei mitään merkittävää ole nähty. Mutta esimerkkinä nyt vaikka 3 viikkoa sitten nähty Nordean DOS-hyökkäys, joka tapahtui melkein välittömästi sen jälkeen, kun Tanska, Ruotsi ja Suomi olivat ilmoittaneet antavansa aseapua Ukrainaan, niin sen jälkeen Pohjoismaiden suurin pankki menee nurin 1-2 yllättäen. Ja niin kun on hyvin vaikea todistaa mitään konkreettista yhteyttä näiden välillä, mutta hyvä esimerkki. Ja sitten mua erityisesti nyt tässä on kiinnittänyt huomiota 4 päivää sitten tapahtunut hyökkäys Saksassa. Siellä Nordex-niminen yritys ilmoitti, että heidän verkkonsa ovat olleet nurin ja he ovat kärsineet kyberhyökkäyksestä. Ja kyseessä on yksi Euroopan suurimpia energiateknologian toimittajia. He tekevät tuulienergiajärjestelmiä, tuulimoottoreita, tuuliroottoreita ja tuulienergiapuistoja. Erittäin merkittävä tekijä. Ja tämä on nyt tärkeää sen takia, että iso osa tästä koko kriisistä ja siitä, että millä Venäjä tätä rahoittaa, on tietysti tämä energiapuoli. Se, että Eurooppa ostaa venäläistä hiiltä, öljyä ja kaasua. Ja se reitti ulos tästä riippuvuudesta on sitten nimenomaan uusiutuva energia, tuulivoima ja ydinvoima. Ja tämä hyökkääjä, minun tietojeni mukaan, tämä hyökkääjä tätä saksalaista yritystä vastaan, on yksi näistä venäläisistä lunnastrojalaisjengeistä, jotka ovat ilmoittaneet olevansa tässä kriisissä Venäjän puolella. Eli että heillä on vuosien osaaminen, kyky toimia ja työkalut, millä mennään länsimaisiin kohteisiin, ja he aikovat nyt käyttää tätä osaamistaan ja rutiinejaan puolustaakseen isänmaataan ja kostaakseen epäreilut sanktiot lännelle, tämmöinen määrittelemätön länsi, ja me olemme osa sitä länttä. Ja tässä kun lähdettiin liikkeelle siitä, että samaaikaisesti kun Ukrainassa käydään sotaa, niin kannattaa mieli pitää sopivan avarana, niin eihän toisaalta myöskään verkkorikollisuus ole mihinkään tässä nyt puolessatoista kuukaudessa kadonnut. Kiristys, haittaohjelmat ja muut, eli tietyllä tavalla ne vanhatkin uhkat siellä verkossa, niin ne on edelleen täysin relevantteja. Mutta nyt siihen tulee sitten päälle tämä ikään kuin Venäjän valtiollinen, on se sitten heidän tiedustelupalvelunsa tai joku muu ulkoistettu, ei-valtiollinen toimija, joka näitä ikään kuin hyökkäyksiä sitten tekee. Eli tässä ikään kuin riskitaso on käytännössä noussut. Joo, ja sitten siinä on vielä tämmöinen uusi ilmiö, että niin kuin näitä rikollisjengejä nyt hyvin konkreettisesti suojellaan Venäjän valtionjohdon kannalta. Ja tässä nimenomaisessa tapauksessa, tässä Nordex-tapauksessa, se on erityisen selkeää, koska tämä lunnastrojalaisryhmä, joka minun tietojeni mukaan on tämän hyökkäyksen takana, on yksi näistä ryhmistä, jotka sen jälkeen, kun he ilmoittivat olevansa osa tätä konfliktia ja puolustamansa Venäjää, niin ryhmän omat jäsenet, ilmeisesti ukrainalaiset jäsenet, joita muut ryhmän jäsenet eivät tienneet, että he ovat ukrainalaisia, ovat polttaneet ryhmän muita jäseniä, kertoneet heidän reaalimaailman identiteettejään, valokuvia, nimiään, kotiosoitteitaan verkkoon. No, tästä ryhmästä 20 jäsentä on poltettu. Ja silti tämä ryhmä pystyy toimimaan. Eli mikä kertoo siitä, että ryhmän jäsenet tietää, että poliisi ei tule heidän ovelleen. Vaikka heidän nimensä ja naamansa on poltettu, niin heitä suojellaan, koska he ovat osa tätä konfliktia ja he auttavat Venäjää tässä konfliktissa. Hyvin niin kuin selkeä viite siihen, että Venäjän valtionjohto suoraan auttaa rikollisia, tämmöistä perinteistä rikollistoimintaa, koska siitä on heille hyötyä tässä kriisissä. Ehkä kuitenkin näiden kavereiden kannattaa Euroopan matkat jättää jatkossa vähän vähemmällä. No joo, ei varmaan kannata lähteä lomailemaan enää Venäjän ulkopuolella. Ei välttämättä.
Ja tässä on ehkä hyvä myöskin nostaa se sitten, kun ajattelee suomalaisiakin yrityksiä ja meidän organisaatiota, valtionhallintoa. Tämä tietyllä tavalla vanhat sodankäynnin periaatteet, jotka ei ole mihinkään kadonneet. Ja nyt puhun nimenomaan harhauttamisesta, koska tätäkin on nähty, että tehdään esimerkiksi palveluistohyökkäys, jolloin organisaation tai yrityksen tai vaikka ministeriön verkkosivut kaatuvat. Ja sitten me katsotaan sinne yhteen paikkaan, mietitään, miten me saadaan se kuntoon, ja sitten se todellinen operaatio saattaakin tapahtua jossain muualla. Tuleeko sulla mieleen, Mikko, jotain muita tämmöisiä verkossa tapahtuvia harhauttamisoperaatioita tai muuta, mitkä olisi hyvä etukäteen tiedostaa, kun tämä verkkosivujen kaataminen ja operaatio sitten toisaalla? No, semmoinen ihan yleisohje, mikä näissä tilanteissa aina pätee, on se, että pidetään pää kylmänä. Se on se, missä suomalaiset on aina olleet hyviä ja olemme edelleen hyviä. Turha hötkyillä, turha säntäillä tekemään niin kuin asioita sen takia, että jotain näennäisen merkittävää tapahtuu jossakin. Mun mielestä meillä on hyvin selkeät asiat, mitä meidän pitää tehdä. Me ymmärretään, että niin kuin maailma on muuttunut, Suomi on aina varautunut siihen, että meillä on iso naapuri ja sitä vastaan pitää suojautua. Sen takia me olemme ylläpitäneet oman puolustuskykymme aika hyvänä. Nyt se vaan vaatii lisäpanostuksia ja kuten eilen kuultiin, niin se saa lisäpanostuksia. Samoin kyberturvallisuus saa lisäpanostuksia. Ja se on juuri niitä päätöksiä, mitä pitääkin tehdä ja nyt niitä tehtiin. Hyvä niin. Se on juuri näin. Jos me pysytellään vielä hetki Suomessa, koska tästä on paljon puhuttu, että vaikka nyt tällä hetkellä täällä Espoon Otaniemessä näyttää ulkona aurinko paistavan, niin todennäköisesti niin tummempia pilviä näin turvallisuuden näkökulmasta lähiaikoina meille Suomeen on suuntautumassa sekä täällä kybermaailman että sitten fyysisen maailman puolella. Ja erityisesti nyt puhutaan hybridivaikuttamisesta liittyen tähän meidän NATO-kannatuksen nousuun, eduskunnan selontekoon tuossa pääsiäisen kieppeillä ja täihin liittyviin asioihin. Ja tätähän nyt viime aikoina on myöskin ihan valtion ylimmästä johdosta hieman varoiteltu ja korostettu yhtenäisyyttä, että tuli mitä tuli, niin resilienssiä meillä on oltava ja meidän pitää niin kuin sanoit, pää kylmänä ja toisaalta olla valmiina myöskin niin kuin ei tinkimään piiruakaan siitä omasta ulko- ja turvallisuuspoliittisesta liikkumatilasta, koska siihenhän tämä hybridivaikuttaja pyrkii. Ja nämä keinot on tietysti hyvin moninaisia, mitä voi olla, mutta jos nyt ajatellaan, että me pysyttäydytään tässä kybermaailmassa, että se informaatiopuoli on yksi, vaikutetaan yhteiskunnalliseen ilmapiiriin, kenties kiristetään meidän keskeisiä poliitikkoja, laitetaan vääriä historian narratiiveja liikkeelle tai jotain muuta. Mutta kun mä mietin nyt sitten tätä ikään kuin teknistä puolta, eli sitä, että mitkä saattaisi meillä yhteiskunnassa olla sellaisia kohteita, mihin nyt ihan oikeasti pyrkisi Venäjä vaikuttamaan kyberhyökkäyksillä niin, että tietojärjestelmät tai tietoliikenneyhteydet ei toimisi, jolla olisi niin kuin keskeinen vaikutus meidän hyvin digitaalisen yhteiskunnan ihan perusarkipäivän toimintaan. Niin mä listasin Mikko oikeastaan niin kuin 4, eli finanssialan, energiajakelu, energiantuotanto, terveydenhuolto ja sitten meidän teleoperaattorit. Mitä mieltä sä oot? Onko nämä 4 keskeistä vai tuleeko sulla jotain muuta vahvasti mieleen? No nämä on toki keskeisiä, toki muutamia muitakin sitten tulee perässä, mutta kyllähän se tästä lähtee. Ja tässä on hyvä huomata se, että tosi iso osa näistä järjestelmistä eivät ole valtion järjestelmiä, vaan ne on yritysten järjestelmiä, eli se vastuu on yrityksillä. Ja siinä mielessä kyllä niin kun on mukavaa asua maassa, jossa minun mielestäni paremmin kuin oikeastaan missään muualla yritykset ymmärtävät oman vastuunsa valtion puolustamisesta tai valtion turvallisuudesta. Suomessa se on aina ollut aika hyvin yritysten ylimmän johdon ymmärryksessä monestakin syystä, historiallisista syistä ja muista syistä. Koska se vaatii sitä, että meillä on sitä puolustustahtoa ja se ei riitä, että se tulee valtion hallinnosta ja valtion johdosta, vaan se pitää tulla yrityksistä, yritysten johdosta ja kansalaisilta. Ja mun mielestä meillä sitä kyllä löytyy. Ja toki nämä listaamasi kentät on tärkeitä, mutta sitten sieltä tulee aika nopeasti esimerkiksi niin kuin media, että mistä meidän tieto tulee. Eli ihan radio, TV ja muu jakelu, vaikka kuinka ollaan netissä, niin aika iso osa meidän
käytännön tiedosta tulee kuitenkin Yleltä ja Hesarista ja Iltalehdestä, että nämä on oleellisen tärkeitä kohteita myös. Ja sitten semmoinen asia, mikä usein niin kuin unohdetaan, niin ruoantuotanto ja ruoanjakelu, elintarviketeollisuus. Ne on kaikki tehtävät, jotka tekee ruokamme, mitä me syömme, niin ne on tietokoneella pyöriviä järjestelmiä, joita voidaan häiritä, ei pelkästään pysäyttää, vaan esimerkiksi saada tekemään ruokaa, joka on syömäkelvotonta tai vaarallista. Se on juuri näin. Tähän liittyen, Mikko, niin Pertti oli lähettänyt etukäteen kysymyksen, että onko keskustelu Suomessa ikään kuin liian avointa tai julkista siitä, että mitä kaikkia tietojärjestelmiä meillä on, missä meidän merikaapelit kulkee. Eli Pertti kysyy, että annetaanko me liian paljon Venäjälle ilmaista sparrausta, kerrotaan meidän haavoittuvia kohtia. Kerroit tämän kysymyksen etukäteen ja mä oon miettinyt, että mitähän mieltä mä tästä oon, koska mä oon molempia mieltä. Mä oon sitä mieltä, että kyllä, joo, on vähän liiankin helppo saada selville meidän järjestelmiä, mutta sitten taas toisaalta me haluammekin olla demokraattinen ja avoin ja läpinäkyvä yhteiskunta. Mun mielestä se on meidän perusarvo. Et ei pidä olla hölmö ja jakaa sellaista tietoa, jonka jakaminen ei lisää avoimuutta eikä hyödytä meitä mitenkään, mutta kyllä me myöskin halutaan, että meillä on niin kuin open data-järjestelmät, ihmiset näkee, miten meidän päätökset tehdään, ihmiset tietää, mihin meidän rahamme menevät. Ja jos näistä arvoista pitää valita, niin mä valitsen varmaan mieluummin sen demokratian ja avoimuuden kuitenkin. Mutta molempia tarvitaan. Sitten niin kuin sanoit, niin on tietyt tiedot, jotka... Ei pidä olla hölmö. Ei pidä luonnollisesti olla hölmö. Vielä tähän loppuun, niin aika paljon ihmiset on kysynyt viime aikoina, ja hyvä niin, että mitä kaikkea tässä nyt voi sitten itse tehdä. Me pragmaattiset suomalaiset, me haluamme tehdä jotain. Ja onhan tämä suoraan sanoen, kun asioita on pitkään seurannut, niin aika huikeeta, miten esimerkiksi erilaisille vapaaehtoisille maanpuolustuskursseille, turvallisuuskoulutuksiin hakeudutaan tällä hetkellä, miten ihmiset ei hamstraa vessapaperia, vaan hamstraavat kotivara 72 tunnin konseptin asioita. Alkavat yhä enemmän kysyä, että no mitä mä nyt päivitän ne omat tietojärjestelmät, huolehdin varmuuskopioista tai kaksivaiheisesta tunnistautumisesta. Eli kertooko tämä nyt siitä, että vasta ikään kuin siinä tilanteessa, kun oikeasti alkaa huoli tulla, niin sitten aletaan toimia. Ja tämä esimerkiksi sinäkin olet puhunut vaikka kuinka kauan tästä kyberturvallisuuden kulttuurista ja perusasioiden kuntoon laittamisesta. Onko tämä nyt se, että tarvittiin tämmöinen sota Eurooppaan, ennen kuin asiat oikeasti otetaan jokaisen osalta vakavasti? Näin mä, mutta hyvä, että se sota ei ole Suomessa. Meillä on vielä aikaa toimia ja reagoida. Ja kun usein puhutaan, että ihmiset ostaa palovakuutuksen vasta sen jälkeen, kun talo on palannut, niin meillä nyt ei ole palannut vielä mitään. Me ollaan ihan ajoissa, me ehditään vielä tekemään kaikki, mitä meidän täytyy tehdä. Ja kyllä, ihmiset voi tehdä paljon itse, voi varautua. Ja tosiaan, kun mainitsit nämä maanpuolustuskoulutukset, niin sieltä voi kuka tahansa mpk.fi-sivulta käydä katsomassa muun muassa kyberturvallisuuskoulutukset, miten näitä asioita voi itse itselleen opettaa verkkokursseilla tai reaalimaailman kursseilla. Ja miettiä sitä omaa arkea, että miten mun systeemit toimii, onko mulla varmuuskopiot, onko mun järjestelmiin helppo murtautua, mitkä mun tiedot on tärkeitä, mitkä on vähemmän tärkeitä. Käytetään niitä salasanahallintaohjelmistoja, käytetään kaksivaiheista tunnistautumista ja otetaan ne backupit niin, että ne saa palautettua vaikka talo palaisi. Ihan niin kuin maalaisjärkeä pääkylmänä, sillä me selvitään. No ihan varmasti selvitään. Ja sitten toisaalta välillä, kun näistä turvallisuusasioista saatetaan vähän korkealentoisestikin puhua, niin tutkimukset edelleen osoittaa sen, että kaikkein vahviten, siis eniten meidän turvallisuuden tunteeseen vaikuttaa se oma lähipiiri. Eli se, miten hyvää huolta me pidämme toisistamme yhtä lailla työpaikoilla, kodeissa kuin koulussa. Mitä sä haluaisit, Mikko, sanoa kaikille suomalaisille tähän loppuun? Haluaisin lähettää ihmisille valoisuutta ja toivoa, koska se on se, mikä tässä unohtuu. Tuntuu, että ollaan eletty koko vuosikymmen poikkeustilassa. Ensin globaalissa pandemiassa ja nyt Euroopassa on sota. Kannattaa välillä pistää pause, sammuttaa se kännykkä, lopettaa se scrollaaminen ja mennä kävelylle, nauttia läheisistä ja perheestä. Kevät tulee, kesä tulee. Kaikki on hyvin. Me olemme täällä Suomessa edelleen turvassa. No näin me olemme. Ja minä oikeastaan halusin loppuun vielä nostaa esille yhden semmoisen
lempilauseeni, jonka marsalkka Mannerheim aikanaan totesi, että eripura omissa joukoissa iskee pahemmin kuin vihollisen miekka. Eli tarkoittaa sitä, että kun me olemme yhtenäinen, hyvähenkinen porukka täällä Suomessa, niin tuli mitä tuli, niin me kyllä pärjätään. Ja silloin meillä on nimenomaan sitä toivoa. Kiitoksia, hyvät ystävät, ja turvallista viikon jatkoa.